jaa. Tässä on jonkin verran aikaa nyt, kun mä oon tylsempiä treenilogeja tehnyt, koska mä oon ollut tuossa helmikuun alusta saakka tosiaan kisadietillä ja pari viikkoa pitäisi tuonne MMiin jatkaa. Ja no, yksinkertaisesti ei ole hirveästi jaksanut kuvailla näitä treenejä. Siinä on tullut onneksi jotain noita kisareissuja ja sun muita, mistä on saanut vähän matskua. Mutta yritetään nyt tässä vielä viime metreillä vähän jotain pientä höpö-höpö-trainingin tynkää kuvailla. Sieltä tuli erittäin kovia jätkiä sisään. Sille matching shades. Shredded as fun. Joo. Nyt mulla olisi tällainen aika volyymivoittoinen, mutta suorasarjavoittoinen. Mä teen mitään sarjoja edes failureen käytännössä. Ei vaan palautuminen ei salli, mutta sillä volyymilla voi ylläpitää lihasmassaa. Niin. Mulla on aika pitkään ollut tää volyymivoittoinen suorien sarjojen ohjelma. Pari kertaa viikossa tulee kroppa läpi ja tässä on nyt tää mun pidempien sarjojen jalkatreeni. Yläkroppatreenit mä oon jakanut aika pitkään, niinku double splitannut ne. Sitten pystyy kätevästi tekemään, mutta sitten näissä jalkatreeneissä niin mä mieluummin teen vaan yhden pidemmän jalkatreenin kerran päivässä, koska mulla on noiden polvien ja alaselän kanssa niin paljon kremppaa, että mä joudun ylipäätänsä lämmittelemään ennen mitä tahansa kevyttäkin jalkatreeniä, varmaan 30-40 minuuttia, niin se tuntuu vähän ajan haaskaukset tehdä se sitten kaksi kertaa. Ja toisaalta toi on tuntunut toimivan ihan hyvin, jopa itse asiassa rasvanpolttoon boostaavana toi yksi pidempi jalkatreeni aina päivässä, että tulee siinä paljon sarjoja tollasia, mutta sitten tätä kallista mehua, eli intrahiilaria ja nimenomaan explodia, niin mä vedän tuota tuplasatsit sitten, sillä mä vähän priorisoin näitä mun jalkalihasten säilyvyyksiä pitkällä kisadietillä tai jotain. Sekin on tuntunut silleen ihan ok toimivan, kun ei pysty enää millään painoilla jumppaamaan. Joo, tänään tosiaan saat 10-15 toiston sarjaa jaloille ja se treeni näyttäisi about-tiedolla tollaselta. Eli siellä aloitetaan takareisen pallolla, sitten mennään maanmainioseen HC Pro vyökykkykoneeseen, sitten on Saibeksin vipuvarsipressi ja sitten vähän hilavitkutteluja loppuu. Ja kyllä se ainakin tunti menee todennäköisesti enemmänkin. Katso nyt mitä saa aikaiseksi, että tää on vähän tällaista treeneistä selviytymistä, kun on ollut Auschwitzin dietillä sen 9 kuukautta. Mut minkäs teet? Itepähän on hölmät tekemisensä valinnut. Okei, sit alkaa olla taas pitkälliset lämmittelyt tehty. Niin kuin aina, niin jalkatreeni pakko aloittaa jollain reisikoukistuksen sisältävän liikkeellä. Ja nyt mulla on tässä käytävä tällainen station, eli koska ensimmäinen iso liike on toi vyökykkykone, niin mä teen tässä vieressä tolla, niin takareisiin pallolla. Äärimmäisen kätevä liike, eli siinä tulee sekä takareisille koukistus, että samalla sellainen staattinen niin kuin lantion nosto. Eli se työstää sekä takareisiä että pakaraa aika hyvin. Tämä reisikoukistusten sijoittelu minkä tahansa jalkatreenin alkuun taitaa meikäläisellä olla aika kantava teema ollut jo aika monta vuotta. Ja ehkä se pääasiallinen syy siihen on just tämä, että kun sä teet jotain reisikoukistusta ennen mitään oikeastaan etureisiliikkeitä, niin se reisikoukistus silti tuottaa liikettä täydellä liikelaajuudella siellä polvinivelessä, jolloin se lämmittää sitä aika hyvin, mutta se ei kuitenkaan rasita sitä polvea. Ja samalla siinä tulee ihan hyvää sellaista, voisi melkein jopa sanoa etukäteisväsytystä takareisille, mikä sitten tuottaa parempaa takareisiaktivaatiota osaltaan niissä raskaammissa etureisiliikkeissäkin ton jälkeen. Takareidet pallolla, tässä on pikkasen sama tekniikkapointeri kuin esimerkiksi takareisissa roikkuen, että lantio pitää koko ajan aktiivisesti ylhäällä. Jos sitä laskee sitä persettä parikin senttiä alaspäin, niin tästä tulee hemmetin kevyt liike. Mutta silloin kun sen tekee oikein, niin erittäin tehokas. No niin, nyt päästään asiaan. Eli meikäläisen umpisurkeille kyykkyvälityksille, niin kaikenlaiset nimenomaan oikeastaan vipuvarsi reisivehkeet on äärimmäisen hyödyllisiä ja jopa tarpeellisia näin kuin alkaa olla ja kaikenlaista kremppaa ja tää mikä HC Pro vyökykykone, niin tää on ihan parhaasta päästä mulle. Eli tuohon noin pistetään hippeltti päälle ja sitten kyykkäillään tossa. Ei ota polvia mulla, ei ota alaselkää, pelkkää reisituhoa.
Okei, toi laite itse saa melko heavy, että ainakaan näin heikko jätkä kuin minä, niin mulla on tossa tollanen Sverige muodostelma painoissa, että hulppaat 35 kiloa ja toki taitaa olla liikaa, että mä joudun jossain kohtaa vähentää, mutta mä teen tossa ainakin 4 sarjaa, mahdollisesti 5, sen verran hyvä laite. Tää on varmaan, voisin sanoa, että tällä hetkellä meikäläisen jonkinasteinen suosikkilaite jaloille. Aika nopeasti se on sen aseman saanut, vyökyykkykone. Ja syy tulikin tuossa mainittua, että koska toi paino sidotaan käytännössä tuollaiseen hip-belttiin vyöhön, periaatteessa joku dippivyökin voisi ehkä toimia, mutta se on aika karkea tuossa, se saattaa vähän repiä paikkoja, mutta silloin siinä esimerkiksi selkärangan päälle tuu oikeastaan mitään kuormaa, ja sitten toinen on, että tuossa pystyy muokkaamaan sen asennon tolleen aika hyvin, että polviinkaan ei satu. Ei edes meikäläisellä, mikä on melko ennenkuulumatonta. Ja nyt kun mä tein tässä 5 työsarjaa, niin ne menee silleen, että 15 toistoa, 14, 13, 12, 12. Syy siihen on se, että kun tää on tällainen volyymitreeniohjelmaa, missä tehdään suoria sarjoja, pääsääntöisesti ehkä joku 1-12 vajaaksi failuresta. Mä yritän tehdä yhtä tiukkoja sarjoja koko ajan samalla painolla. Niin silloin se tarkoittaa, että kun vähän paikat hapottuu sarjasta toiseen mennessä, niin pitää myös toistojen pudota. Mutta se menee ihan kätevästi silleen, että ottaa yhden toiston pois siellä per sarja, niin se pysyy jotakuinkin samalla sellaisella haastavuusalueella se sarja. Ja sitten siinä pysytellään kuitenkin sillä halutulla toistoalueella, eli tässä tapauksessa 15-12. Joo, kyllä siinä päätyi 5 sarjaa tekemään. Ihan mahtava laite. Nyt kun tossa on saatu työstettyä, nyt siirrytään 2,5 metriä tohon suuntaan, eli Cybexin squat pressi. Mun mielestä about-tiaralla on maailman paras jalkapressi ainakin mun välityksillä. Ei hirveästi satu polviin ja vastuskäyrä on äärimmäisen loistava. Nimenomaan etureisien työstämistä. Kasvaa mukavasti vastus loppuajannusta kohden. Varsinkin jos on pitkä jalkainen. On suoraan sanottuna tullut valikoitua tähän kyseiseen jalkajumppaan pari aika mainiota, melkein voisi sanoa suosikkilaitteita mulla etureisille, eli sitten on tää vanhan mallinen Cybexin squat pressi, eli vipuvarsipressi, ja tää on tosi ergonomisen tuntunen toi liikerata, ja sitten vastuskäyrä on ihan mahtava, eli lopputuloksena se, että kaikki rasitus menee ensisijaisesti etureisille, toki kauttaaltaan myös siinä tulee niin kuin pakaraa ja takareittä mukaan, mutta ei satu polvissa. Ja vaikka mä silloin tällöin teen tässä 4 tai 5 työsarjaa, niin nyt oli pakko jättää se vaan 3, koska vaikka nyt onkin tällainen volyymivoittoinen ohjelma meneillään, niin kuitenkin jalat tulee pari kertaa viikossa, ja sitten kun on pitkään miinuskaloreilla, niin se palautuminen ei nyt ole ehkä ihan mitään parasta mahdollista, niin silloin siellä pitää myös vähän mennä sen mukaan, eikä vaan sen, että mitä siellä paperissa nyt etukäteen on jossain kohtaa merkattu. Tästä kulmasta ehkä näkee, että on hyvin, että kun on riittävän pitkät jalat, niin tuossa vipuvarsiprässissä, niin siellä jalat suorana toi nousee lähes vaakatasoon toi laitteen vipuvarsi, missä painot on kiinni, ja sitten alhaalla se menee lähes pystysuoraksi. Se on aika iso se vastuksen kasvu loppuojennusta kohden. Eli vähän sama kuin sä heittäisit hullun lajia jotain vastuskumeja vaikka lineaariseen kelkkaprässiin. Et joo, nämä oli nämä 2 pääasiallista raskasta liikettä tässä treenissä, ja näillä tehdään se tavallaan disruptiivinen volyymi siellä. Hemmetin hyvät laitteet meillä on kyllä Meijerillä jalkoja varten, että aika harvalta salilta tällaisiakään keräilyharvinaisuuksia edes löytyy. Alright, siinä on no isommat riskialttiimmat pääliikkeet tehty, niin nyt olisi sitten vielä tuollainen mukava pikku hilavitkutteluosuus. Etureisillä mä teen aina jotain reisiojennusta, ja vaan sen takia, että se on melkein ainoa liike, missä mulkin tuolla rikkinäisellä polvella, niin mä voin varmistua siitä, että se etureisi aktivoituu, eikä se tavallaan hermosta siirrä jollekin muulle lihakselle työtä, kun se yrittää suojella sitä
heikkoa niveltä. Eli tuota, tässä mä teen yhdellä jalalla vuorotellen niin 3 rundia. Sitten noiden 2 moninivelliikkeen jälkeen päästään tälle hilavitkutussektorille lopussa. Mutta tämä reisiojennus on vielä mulla ihan oleellinen osa ollut koko dietin ajan etureisitreeneissä, että mä oon sitten vaan tehnyt 2 jalkaa kerrallaan tai 1 jalka kerrallaan tai sitten eri toistoalueilla. Yleensä kuitenkin pidempää sarjaa, koska tähänkin mä joudun jopa lämmittelemään. Ja tässä on suht simppeli kaava, eli kun mä teen 1 jalka kerrallaan, niin mä haen siinä ekassa sarjassa sellaisen about 15 toistoa melko lailla failureina, ainakin suorana sarjana. Ja sitten toisella jalalla yleensä tulee sama toistomäärä. Mä teen ne ihan ilman oikeastaan mitään palautuksia tossa. Sen jälkeen vaihdetaan takaisin siihen alkuperäiseen jalkaan ja tehdään taas niin monta toistoa kuin menee ja niin edelleen. Tässä voidaan tehdä 2, 3 tai jopa 4 rundia. Ja silloin se taisi esimerkiksi tällä kertaa mennä jotenkin niin, että se oli 15 ekalla kiekalla, sitten 12 ja sitten lopussa 10. Ja vaikka yleisesti ottaen mä en varsinkaan tällaisessa volyymiohjelmassa tee melkein mitään liikkeitä failureen, niin etureisille tämä reisiojennus on siihen ollut pienoinen poikkeus, eli tämän mä uskallan ottaa jopa pitkällä dietillä, jopa volyymiohjelmassa failureen, koska toi on niin kohdennettu yksi nivel koneliike, vaikkakin isolle lihasryhmälle niin kuin etureisille, niin tämä ei ole kuitenkaan hermostolle mikään järisyttävä tappo harjoite, että tässä voi aika huoletta surutta vetää ihan äärirajoille, ainakin suorat sarjat, ettei nyt ehkä ihan mitään pakkotoistoa kannata ruveta vääntää. Mutta se ei silloin hirveästi muualle ota kuin siihen vaan kohdelihakseen. Ja hermosto pääsee kuitenkin melko helpolla, että se ei silleen systeemiseen palautumiseen niin paljon negatiivisesti vaikuta. Tämä on mun mielestä aika hauska tämä tyyli vetää tolleen, että sä aloitat isommasta toistomäärästä ja sitten jalkoja vaihtelemalla sieltä koko joka rundilla, niin putoo ne toistomäärät. Et Antonialta taisin ekaa kertaa tämän oppia 2014 Espanjassa, että siinä kirjaimellisesti tulee yhdellä istumalla tosi paljon tuloksekkaita toistoja ja sitten sä saat oikein hyvin finishattua siinä noin etureidet, että se on aika tollainen tehokas ja kätevä tapa vetää paljon toistoja ja pumppia ja kaikkea sellaista hyvää sinne. Nyt tässä lopputreenin kuvaamisessa kävi silleen, että alkoi kamerasta loppuu akku, niin mä sain sniikattua vaan 1 klipin per hilavitkutusliike. Eli reiden lähennys ensinnäkin, pari työsarjaa vaan. Tää on mulla sellaisena ylläpitävänä tuolla mukana, koska kyllä mun mielestä sisäreidet on riittävän merkittävä lihasryhmä. Se näkyy joka suunnassa itse asiassa, jopa sivuposerauksissa näkyy, koska se auttaa flättäämään takareidet paremmin. Mutta näitä mä oon tehnyt jo 10-15 vuotta ja siinä ehkä mieluummin 12-15 toistoa kuin hirveästi alle. Sitten suorilla maastavetokoneessa, niin tämä on ihan nimenomaan tämän pitkien sarjojen jalkajumpan viimeisenä liikkeenä, kun on jo etukäteen väsytetty aika lailla jalat. Ja sitten tekee jatkuvalla liikkeellä, ei failureja, mutta sellainen yksi semitiukka sarja, niin saa kuitenkin tuollaisen maastavetovariaation otettua mukaan siihen volyymiohjelmaan ilman, että se palautumista hirveästi sakkaa. Tällainen oli meikäläisellä tämä jalkavolyymijumppa pidemmillä sarjoilla, että sitten se toinen treeni viikon aikana aina vähän lyhyempää settiä, mutta kyllä näistä on onnistunut kaiken näköisellä jippoilulla silti pitkälläkin dietillä palautumaan ja tällaisilla onnistunut jotenkuten ehkä jaloistakin välttämään totaalisen lihaskadon.